Auringonpimennys on jännittävä ja mielenkiintoinen luonnonilmiö, joka on kiehtonut ihmiskuntaa jo muinaisista ajoista saakka. Auringonpimennyksen aikana kuu liikkuu maan ja auringon välissä siten, että kuu, maapallo ja aurinko ovat kaikki samalla linjalla. Kuu luo tällöin varjon, joka lankeaa maapallon päälle. Maasta katsottuna näyttää siltä, että kuu peittää auringon taakseen joko osittain tai kokonaan. Vaikka kuu ja aurinko saattavat auringonpimennyksen aikana näyttää yhtä suurilta, on aurinko todellisuudessa yli 400 kertaa kuuta suurempi. Kuu on kuitenkin lähempänä maata ja siksi se maasta katsottuna näyttää yhtä suurelta tai jopa suuremmalta kuin aurinko.